sitä voi sanoa, eihän se silloin mikään yllätys ole. Mä oon odottanut sua kotiin yö ja päivä, niin sä puhut jostain yllätyksestä. Mä oon soittanut ties minne ja kysynyt, onko sua näkynyt. Paulo. Missä Paula on? Sanoit sun täällä. Luota nyt vaan muuhun. No pitäisikö me mennä, että me myöhästytä ensimmäisellä häistä? Paula, tää on paljon tärkeämpää kuin ne häät. Tule nyt vaan. Tunnetko sä tän hiljaisuuden ja tän rauhan ja turvallisuuden tunteita? Mihin me ollaan menossa? Tähän. Miksi sä toit mut tänne? Etkö sä halua sun lapses parasta? Mitä tää on?